Työpäivä ohi, joten mun vapaa-aika alkaa. Eli videoiden kuvaus teille. Hello! Kuko lähetti uuden sähköpotkulaudan. Sori, Kukirin. Eli ne vaihto nyt sen nimen. Hei! We have a box in a box. Meillä on kyseessä Kugo Okirin M3 sähköpotkulauta. Hei, mä haluan kyllä nähdä, minkä näköinen paketti toi on itse asiassa. Eli nostetaan se tuolta paketista ulos. Okei, okay. Tästä päältä mä veikkaan, että meiltä löytyy laturi ja sitten ohjekirja. Tangon ruuvit. Manuelsoni. Katsotaan nopea monen amperin laturi meillä on. Meiltä löytyy 42 voltin 3 amperin laturi. Okei, cool! Yleensä 2 amperin latureita, niin arvostan. Ei tässä muuta, sit vaan nostetaan tää ulos täältä boksista. Tiedätkö, se oli vähän hauska siinä, kun mä tosiaan kävin hakemaan tän laudan tuolta postista, niin se postitäti oli kyllä silleen, että miten sä muka ajattelit saada tän laudan kuljetettua tuolla sun sähköpotkulaudalla. Kun mä tosiaan kuljetin sen tuolla Nordskoot S9 Plusalla, ja sinnekin käy itse asiassa koodin manaatti, niin niin sillä kuljetin sen sieltä pois, ja se oli vähän silleen, että mitä ihmettä, kuka vitsi kuljettaa sähköpotkulautoja sähköpotkulaudalla. Mä olin silleen, että well, I do, ja se oli ihan niin kuin, tosi hämmentynyt. Mutta siis, what is this? Ja se on jossain tuolla kiinni. En oikein ymmärrä. Mä otan ton suojan pois ja laitan ton tangon tuohon paikalleen. Syy, miksi mulla nyt ylipäätänsä on tämmönen lauta testissä. Tää on vähän tämmönen enemmän budjettiluokan sähköpotkulauta, mutta itse asiassa tää on oikeesti ihan pimeen hyvä tässä hintaluokassa. Ensimmäiseksi, nää lupailee tälle IPX7 vesitiivistysluokitusta, mikä tarkoittaa sitä, että tää pitäisi kestää täysin veteen upotuksen. Okei? Okay. Ihan, mä en ole ikinä ennen nähnyt sähköpotkulaudassa semmoista. Mä luulin, että se on täysin mahdotonta. Mä en vielä mene takuuseen siitä toki, mutta tietenkinhän se pitää testata. Se tulee tulevissa videoissa. Mä haluan ajaa täällä tietenkin hyvin. Mä haluan tehdä teille videot ennen, koska jos se menee rikki, niin sit se on vähän tyhmää. Joten siitä on tulossa kyllä video, joten älä huoli. Tehokas moottori tuolla takana, suhteellisen iso akku. Ja siis oikeesti. Bam! Täällä tulee lukko. Se on. Se on se lukon vaijeri. Sisään rakennettu lukko, eli jos sä käyt kaupassa tai jotain muuta semmoista, niin sä voit helposti jättää tämän lukkoon. Okei, se on vaan vaijeri. Mutta siis mun mielestä mä veikkaan kyllä, että se varmaan riittää semmoisen peruskasuaali niin kuin kaupassa nopea käymiseen. Semisliikki ohjanklusteri, eli löytyy peukalokaasu, pilkut löytyy oikealle vasemmalle. Kilikello ja jarru. Mikä tässä on vähän mielenkiintoista? Niin sulla tulee paketissa mukana 2 tämmöistä. Ja mitä nämä on? Niin nämä on NFC-tägejä, joilla sä saat tuon sähköpotkulaudan käyntiin. That is pretty cool. Okei. Mua vähän pelottaa se ajatus, että mitä jos mä hukkaan tämmöisen? Tai mitä jos mä hukkaan ne molemmat? Se on vähän kuumottavaa. En ole ihan varma, mitä sille voi tehdä sitten. 3 avustustehoa, Eco, D ja S, eli varmaan sportti. Ja kun me painetaan 2 kertaa, niin meillä tulee valo päälle ja meillä on tuolla integroitu valo tossa noin. Mutta täällä takana on aika siisti näköiset tämmöiset 2. Vähän niinku ring lightia, ne heijastaa vähän tohon moottorinkin jopa. Tää näyttää varmaan illalla ihan sikakuulilta. Tärkeimpänähän tietenkin on se, että siis valaistus tulee tänne taakse. Jos mä painan jarrua, niin joo, ne vilkkuu. Siis tää on oikeesti tavallaan, tää on hyvin yksinkertainen lauta, mutta tässä pitäisi olla niinku ominaisuudet nyt oikeesti kohillaan. Ja tuolla on toi latausportti ja tuossa on tommonen pieni muovinen tavallaan suoja, joka painaa siihen. Et periaatteessa se voisi olla suhteellisen vesitiivis. Jännityksellä odotan kyllä sitä vesitestiä, mutta tässä kun me katsotaan, niin meillä on tämmönen suhteellisen leveä dekki. Tää on itse asiassa oikeesti yllättävän leveä, eli käydään hakemaan mun tää on about 45 senttiä niin kuin pitkä, mutta jos sä haluat mittaa se niin kuin kokonaisuudessa, niin se on melkein 60 senttiä pitkä. Ja leveyttähän tällä dekillä on 17 senttimetriä, 17,5, eli tää on silleen suhteellisen leveä kuitenkin. Täällä on umpikumirengas takana ja ilmatäytteinen rengas edessä. Pitää muistaa, umpikumirengas on vähän se, että kun sä tosiaan niillä ajelet, niin tässäkin näkyy, niin tässä ei ole kovin syviä noita grooveja, niin sit kun se tavallaan se rengas kuluu,
jos ei ole syvät kuviot, niin sitten kun se kuluu, niin sitten siitä tulee tosi sliksi. Et, noitahan kuvioitahan voi itse asiassa vähän niin kuin piirtää itse jopa, niin kuin jollain asialla, millä sä pystyt polttaa. Tiedätkö niitä, millä renkaita voidaan esimerkiksi polttaa? Ehkä jotkut olette nähneet niitä semmoisia videoita jossain, että niin kuin tähän on niin kuin uudet syvänteet. Niin periaatteessa semmoista samaa voisi käyttää niin kuin esimerkiksi näihin. Tässä on kunnon lokasuojat, ja tää tuntuu tämmöseltä yllättävänkin kestävältä muovilta, niin tuntuu, että tätä voi niinku oikeesti hakkaakin. Ja edestäkin löytyy tämmönen suhteellisen leveä, se itse asiassa täällä varmaan voi ajaa sateella tosi hyvin ilman, että sulla lentää mitään. Ja etujousitus, heijastin löytyy edestä. Taittomekanismi itse asiassa tuntuu yllättävän hyvältä. Tuolla on tommonen pieni lukko, mistä pitää painaa, jos haluat aukaista sen. Ja noin. Sit se aukee. Ja tässäkin mä näen, että tää vähän erikoinen tapa toi kiinnitysmekanismi, toi varmaan, että jos sun joskus pitäisi etuhaarukkaa vaihtaa, niin tossa on tommoset niinku, tohon mun mielestä on erikoistyökalu, mutta tavallaan meille perusjampoille, niin me joudutaan niinku nakuttaa semmoista talttapääruuvaria periaatteessa, niinku, että me saadaan kiristettyä tai aukastua sitä. Se on itse asiassa fäteissäkin on tosi monissa, niinku noissa on tolleen toi kiinni. Mä silti itse ehkä tykkäisin, että se olisi jotenkin muuta, mutta whatever. Kuunnelkaas. Se niinku kliksahtaa kaksi kertaa. Et niinku, kyllä se niinku tuntuu, että se on niinku ihan kunnollisiin kiinni sitten. Ja mitä mä katson tästä tätä, niin tää näyttää ihan okolta. Ehkä vähän toi kohta tossa vähän mietityttää, kun toi on tommonen vähän erillään tosta. Vaan aika näyttää periaatteessa, että kestääkö se kuinka hyvin. Tää pitäisi oikeasti olla ehkä niin kun teille semmonen hauska budjetti sähköpotkulauta, millä voisi rälläillä ihan kunnolla menemään. Eikä tarvitsisi välttämättä pelkää ollenkaan, että se hajoo, koska tää vaikuttaa oikeasti, tää on aika tankkimainen tää sähköpotkulauta, mikä on tosi cool. Mutta tietenkin ennen kuin me lähdetään ulos, niin mun pitää kertoa teille, että tämän video on mahdollistanut Kukirin. Eli ne lähetetään sähköpotkulaudan mulle ja mulla on teille se alennuskoodi, eli muistaakseni siellä saa 20€ alennusta. Ja tietenkin silloin kun sä käytät sitä, niin sä tuet tätä kanavaa. Eli jos haluat ostaa tämmöistä sähköpotkulautaa, niin ihmeessä käytät sitä mun koodia, niin hei, se on vähän voitto sulle. Ja samalla tuet tätä kanavaa, niin se on niin kuin oikeasti auttaa ihan mielettömän paljon. Mutta hei, lähdetään ulos, ajelee, nyt mä koitan olla hukkaamat sit näitä. Avaimet on. On pakko sanoa, mä olin kokonaan unohtanut sen, että siis mä olin jotenkin luulin, en tiedä miten tää nyt tapahtui, mutta siis jostain syystä, kun mä olin katsonut näitä sivuja, niin mä olin jotenkin sanonut semmoisen käsityksen, että oli rajoitettu 25 km/h, mutta ilmeisemmin tätä ei ole rajoitettu, vaan tällä pääsee 40. Toi oikeesti alkaa olla ihan niinku todella todella hyvää vastinetta rahoille. Ja tässä on 500 wattin moottori. Selkeästi tuntuu, että tässä on niinku piikkiteho oikeesti ihan kunnolla. Tää nyt pistää miettimään oikeesti ihan kunnolla, että miten tämmöstä lautojen kanssa kukaan suomalainen firma pystyy kilpailemaan. Vitsi, 40! Oh my god! That is insane! 40! Oh my god! Tosi tasast, hallittu meno. Jännä ohjaustuntuma muuten, pakko sanoa. Joo. Ja sit tässä oli kuitenkin niinku yllättävän, siis tässä on kuitenkin 36 voltin, oliks tää mikä, 16 vai 15 amperituntinen akku. Okei, lähdetään vähän pienellä ajelulla, ensi testi, ensi fiilikset. Alkukiihtyvyys on kuitenkin tommonen yllättävän napakka, niinku 500 wattin moottoriksi. Jarrufiilis on kyllä tosi kiva. Tässä on rumpujarru tossa edessä ja se tuntuu kyllä niinku oikeesti puree mukavasti. Toi umpikumirengas tossa takana vähän on semmonen aavistus huolenaiheena mulla, koska umpikumirenkaat on vähän siinä, että silloin kun on sateista keliä ja semmoista, niin ne voi olla oikeesti todella liukkaita. Niin se selvii vaan sit testaamalla. Mun mielestä seuraavalla viikolla taisi olla luvattu sadetta jonkin verran. Niin mun pitää katsoa, että jos mä kävisin vähän testailemaan, että miten tää käyttäytyy niinku sateellakin ihan yhtä lailla. Tässä on oikeesti teho niinku, damn! Mä vaan niinku, multa oikeesti alkaa niinku pikkuhiljaa niinku loppuu ymmärrys, että mistä, miten tämmösiä lautoja saa niinku näin halvalla sit kuitenkin. Joo, onhan 500€kin on kuitenkin rahaa suhteellisen paljon,
Mut sit kun sä mietit, kuinka paljon tavallaan sä saat sille vastinetta, niin on tää oikeesti mun mielestä aika cool. No, okei. Okay. Etujousutus ei oo mikään hirveä kummonen. Se kyllä ottaa joo jotain töyssyjä vastaan, mutta ei nyt mitenkään silleen kummemmin. Mut 40 pystyy kruisailemaan, se on just nuts! Se, että 36 volttia jopa jaksaa pyörittää edes niin korkealle, niin on jännä. Kokeillaan vähän tätä hiekkatietä. Tää on niinku yleensä aika kiva. Tässä on vähän tämmöstä niinku semi-huonosti ylläpidettyä hiekkaa. Vähän niinku saan tota fiilistä. Joo, kyllä tää ainakin siltä tuntuu, että tää on niinku enemmän ehdottomasti kaupunkiajoon. Ja siis kyllähän tää selkeesti, kun katsoo rengaskuvioa ja muutenkin, niin tää on selkeesti enemmän siis niinku aika lailla eksklusiivisesti tarkoitettu asfalttiajoon kyllä. Mut kyllä tää täälläkin ajaa, että jos on semmosia pieniä hiekkapätkiä, mitä sun pitää ajaa, niin kyllä tää niistä selviytyy kuitenkin. Joo, ja yllättävän hyvin. Toi on kyllä. Joo, ja vääntö on kyllä silleen ihan kivasti. Oikeesti mua kiinnostaa ihan sikana se, että kun siis luvataan IPX 7 luokitusta, siis se on oikeesti ihan crazy. Konsepti edes siitä, niin kuin mitä se meinaa tavallaan vesitiivistyksen kannalta. Ja mä oon kyllä oikeesti skeptinen sen suhteen. Eli jos sä päädyt ostaa tämmösen laudan, niin älä nyt missään nimessä laita tätä sähköpotkulautaa veteen. Föril, älä tee sitä. Anna mä teen sen ihan kaikessa rauhassa. Mä laitan kyllä Kukirinille viestiä tossa, että mitä mieltä ne on, että jos mä laitan tän veden, niinku jos mä heitän tän veteen, niin saaks mä uuden laudan, jos se ajoo. We'll see. Kysytään niiltä. Kokeillaan töyssy. Joo. No, siinä kun on toi umpirengas takana, niin se kyllä tekee tosta vähän niinku aavistuksen raffimpaa, mitä ehkä normaalilla laudalla voisi olla, niinku missä olisi niinku ilmakumirenkaat. Ilmakumirenkaat. Sisäkumilliset renkaat. Mut tämmösen niinku, että jos vertaat esimerkiksi jonkin perus Xiaomiin, koska siinä hintaluokassahan tää lauta nyt sit on, niin damn. Mä en ihan oikeesti enää mitään syyt, niin vaikka Xiaomi on niinku oikeesti silleen niinku pomminvarma lauta. Damn, tämmösiä lautoja kun tulee niinku lisää markkinoille. Tää siis sairaan siistiä mun mielestä nähdä, että kehitys menee eteenpäin. Että meillä oikeesti niinku että vaihtoehdot laajenee, se on aina paljon parempaa. Sitä enemmän kilpailua, sitä enemmän innovaatiota, sitä enemmän niinku hinnat alenee. Ja se on niinku oikeesti järjettömän iso voitto niinku kuluttajalle. Että niinku oikeesti näet kun lähdetään niinku sitä enemmän näitä tulee, niin wow, man! Joo, tää on kaupunkilauta, heljää. Asfaltilla aivan peto. Niin kuin selkeästi huomaa, että se niin ohjattavuus kondikses. Ja toi sisäänrakennettu lukko on jotenkin aika hauska bonus. Vaikka mä en niin kuin itse tiedä, niin kuin, että ehkä jättäisinkö mä mun lautaa niin kuin lukkoon tolla, mut tiiäks, niin kuin ehkä just jo, mitä mä sanoinkin, niin joo, semmoisen lähikauppareissuun, että jos sä käyt lähikaupassa, niin kun tiedätkö, käyt hakee jotain pientä, mut sä et halua ottaa lautaa mukaan, niin kyllä mä uskon, että siksi aikaa mä kehtaisin jättää ton siihen ulos. Että se olisi niinku semmonen, niinku, että tavallaan et sitä ei napata siitä kuitenkaan heti. Vitsi, tää liukuu nätisti! Damn! Täällä on niin kiva mennä! Joo, ja siis, hey, come on! Tää ohjattavuus on todella hyvä, niinku todella hyvä. Tässä niinku tuntuu, että tässä on niinku oikeesti ihan kunnolla niinku tossa on toi kello, sit on vilkut tossa niinku. Mä en tiedä, onks noi niinku vilkkua niinku joo, eli aina mä näytän teille. Eli periaatteessa vilkut nyt on niinku tolle, että ne niinku vilkkuu noi valot tossa, et joo. Mut mä en tiedä, osaako ihmiset niinku välttämättä reagoida niihin. Se on niinku aina, mikä mun huolenaiheena noissa vilkuissa on, että jos ne ei oo niinku esimerkiksi Segwayn laudoissa, niissä siinä GT1, GT2, niissä on tosi kirkkaat ne vilkut, ja ne on tosi selkeät niinku visuaalisesti, niin tavallaan musta tuntuu, että autot ja muut kanssakulkijat osaa reagoida niin paremmin kuin vaan tommosia niinku vilkkuvia, niinku esimerkiksi noin punaiset, ne ei vaihda edes väriä tai mitään semmoista. En mä tiedä, osaako ihmiset niinku tavallaan reagoida just siihen, että hei, toi kääntyy tyyliin. Mä en tiedä, jotenkin musta tuntuu, että ne ei välttämättä. Tässä on ollut nyt puhetta noista EU-laista, että saattaa olla, että noi vilkut tulee pakollisiksi, niin se on vähän semmonen, että musta tuntuu, että se on varmaan niinku vähän niinku sitä ennaltaehkäisyä niinku sitä varten, että en
tiedä, mä en usko, että oikein tulee. Se liittyy kyllä toki siihenkin, että kun sä käännyt, niin sun on oikeasti pitäisi näyttää kumpaan suuntaan sä käännyt, koska sua koskee polkupyörän säännöt. Niin sun pitäisi kädellä näyttää, että sä käännyt oikealle tai jalalla. No joo, jalallahan se onnistuu, mutta silti niin tavallaan toi ajaa sen asian, että sun ei oikeasti lain mukaan tarvitse irrottaa sun käsiä tästä niin kuin ohjaustangosta siksi aikaa, kun sä käännyt. Mutta toki, sä et silti viesti eteenpäin, että kumpaan suuntaan sä käännyt. Niin se on silti vähän puutteellinen mun mielestä. Mä en muista, miten se laki menee. Onko se silti, niin kuin, että se, että se on niin kuin enemmän takaa tulijoille vai miten se menee? I don't know. Tää niinku tekee tavallaan niinku vähän niinku mun niinku YouTubettamisesta vähän vaikeetakin jopa, koska mun on niinku, kun koko ajan tulee niinku jatkuvaa kehitystä, niin sit se on niinku, niinku mun arvostelut ja muut semmoset voi aika nopein jäädä niinku tavallaan vanhoiksi, niinku, että mun pitäisi päivittää koko ajan, niinku, että hei, itse asiassa nyt kun on tullut nää ja nää laudat uusiksi, niin ehkä mä suosittelen niitä mieluummin kuin noita ja silleen. Mä oon miettinyt semmoista, että mä teen kyllä semmoisen kasatun version jossain vaiheessa niinku parhaista laudoista johonkin tiettyyn hintaluokkiin, esimerkiksi vaikka alle 500€ ja sitten vaikka 500-750€ ja silleen niinku, sitä mä oon miettinyt. Niinku, että jos sä mietit tämmösen laudan nostoa, niin joo, sun kannattaa miettiä sitä, että on tosiaan se umpikumirengas takana, se saattaa olla niinkun haasteellinen niinku sateella, niinkun kaikki muutkin laudat, missä on umpikumirenkaat. Se vaan on, että sateella, kosteella, keleillä, niin se voi olla oikeesti vähän hankalaa. Jos sä oot tosi tottunut siihen sun lautaan, tai oot ajanut vähän enemmän laudoilla, niin joo, kyllä se on niinku pörkkii, mut ei niinku välttämättä oikein muuta. Jätä kommenttia, ihmees, mä luen aina kaikki, mä yritän vastaa kaikkiin oikeesti. Ja mä oikeesti tykkään tehdä näitä videoita ihan sikana. Ja mä oon oikeesti tosi, tosi onnekas, että mä oon päässyt tähän tilanteeseen. Joten kiitos kaikille teille ihan sikana. Jos sä haluat ostaa tämmösen sähköpotkulaudan, sä käytät sitä mun koodia. Mut joo, hei, nähdään seuraavassa videossa. Se on moro! Whee!